Heipä hei ja hellurei! Hei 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 hei! Yksi erittäin toivottu hahmo, jonka meinaan nyt tässä teille esittää heti kärkeen, on ollut hahmo, jota on toivonut Mirjami Kaattari, Satu Hämäläinen, Mauri Luoma, Jouko Kankaala, Arttu Kämäräinen, Jari Kelander, Jukka Pekanpalo, Mikko Pöyskö, Timo Heinonen, Antti Myllö, Emmali Myllyperkiö ja niin edelleen. On tietenkin ollut kukaan muukaan kuin meidän Halla-ahomme. Ja lähdetään siis siitä Jussi Halla-ahosta liikenteeseen. Otetaan sitten vielä pieni kuulokuva. Siihen meni näin. Jes, ja sitten otetaan. Elikkä Jussi Halla-ahoa. Ensi esitys, saatte sen kuulla nyt. Kyllä perussuomalaiset näkökulmat on mahdollista yhteensovittaa sekä hieman porvarillisemman että hiukan vasemmistolaisemman linjan kanssa. Me nimenomaan haluamme, että meillä olisi ohjaava vaikutus tietyissä kysymyksissä myös suhteessa muihin puolueisiin. Perussuomalaiset ovat avoimia yhteistyölle kaikkien kanssa, mutta ei kenenkään kanssa hinnalla millä hyvänsä. Ja nyt minä lähden tästä nauttimaan valkokastikkeella marinoitua valkoista kananlihaa ja juomaksetaan valkoviiniä sekä palanpainikkeeksi itse leipomiani Arjalan piirakoita. Kiitos hei Jussi, ihan mahtavaa. Arjalan piirakat, se on uusi perussuomalaisten perinneruoka. Näin tämäkin toive tuli toteutettua. Trumpia on pyydetty paljon, Mika Blomerus, Tiuku, Räsänen, Riitta Peltomaa, Seppo Jussila ja niin edelleen, joten It's the greatest day. I'm gonna open the whole United States. It's the greatest. I'm gonna tell you. I said that I'm gonna open everything. I'm gonna open everything. And I called really great guy, former president Bill Clinton. He said, go to Oval Office and open everything. Even open your trousers. It's gonna be great. It's the greatest. He knows everything. Okei, kiva Trumpi. Mutta mitäs meidän oma presidenttimme, Sauli Niinistö? Oliko jotain, että olit käynyt HUSissa moikkaamassa vai kuinka? Jep, kansalaiset, meetwurstit, kävin tosiaan tänään virtuaalivierailulla HUSissa. Ja kuten henkilöstölle siellä totesin, tulee sellainen olo, että he ovat nyt saaneet kiinni siitä pirulaisesta. Enkä siis tarkoita Paavo Väyrystä, enkä Donald Trumpia, enkä Sanna Marinia, vaan siis pirulaista, siis korona. Ja sinällään ihan hyvillä mietteillä, hyvään suuntaan olla menossa. Kiitos, tasavallan presidentti, hienoa, että pääsit tänne. Voin sanoa, että ylipäätään, voin sanoa tässä, että nyt kun mä toteutan näitä kaikenlaisia toiveita, niin mullahan on tapana se, että tuolla kun keikoilla on se sitten mikä tilaisuus tahansa, niin edesmenneitä hahmoja en matki. Ja siihen mä oon tehnyt poikkeuksen nimenomaan ainoastaan ja vain tässä Facebook-livessä, koska niin paljon myös tämmöisiä klassikkoja on nyt toivottu, ja totta kai haluan niitä toiveita täyttää, mutta tuutte näkemään niitä täällä, mutta ette sitten tuolla lavoilla, koska mun mielestä ne on sitten sellaisia, niin kuin on hienoja persoonia, mutta rauha heidän muistolle ja hienolla sitten tekemässä myös sellaisia hahmoja, jotka on siinä hetkessä kiinni. Mutta kun näihin mentiin tämmöisiin, niin eräs kaveri, loistava persoona, joka poistui meidän joukosta, me oli Jör Donner. Donneri tässä useamman kerran on pyydetty, joten muun muassa Sirpa Lähdeahon, Terno Nymanin, Anne Ursin ja heidän toimensa, niin otetaan lyhyesti. Jör Donner, elämäsi aikana olitko muuten kertaakaan, kun olet kova tupakoimaan, niin olitko lakossa? Mun täytyy sanoa teille kaikille, että mä tupakoin hyvin paljon elämäni aikana, mutta lakossa olin ainoastaan kerran. Ja se oli vuonna 1956, kun oli yleislakko. Kiitos, Björn Donner. Tämä oli hyvä kuulla. Persona, jota on yrittäin paljon myös pyydetty, on Paavo M. Petäjä, joka totta kai tuli meille tutuksi. Hän myöskin jo edesmennyt suuruus, loistava kaveri. Kimmo Pukarinen, Tanja Ruotsainen, Jari Kuusimetsä, Juha Pöyskö ja niin edelleen on pyytäneet Paavo M. Petäjää, joka siis tuli tosiaan vuoden 2001 doping-skandaalin yhteydessä meille suomalaiset tutuksi. Ja otan pienen kuulokuvan tuosta Paavo M. Petäjästä. Oli että vadan
siinä oli tämä tuolla Paavoa Petel. Arvoisat lehdistön edustajat, korviini on kantautunut tieto, että Andy McCoy olisi Karkkilassa käyttänyt dopingia, jonka hän olisi löytänyt paikallisen huoltoaseman bensamittarin vierestä. Andy on suhtautunut positiivisesti ja myös P-näyte oli positiivinen ja hailakan ruski. Korostan, että kyseessä on pelkkä epäily, mutta annetaan Andyn puhua omasta puolestaan. Korostan, että tämä on pelkkä epäily. Andy, ole hyvä. Yeah, kiitoksia. Nosta nähdä. Ei mun on pakko sanoa, että toi on ihan täyttä fuulaa, mitä kaikkia Paavoin Petäjäkin sanoo, koska se on fuulaa siltä osin, että mä en ole käynyt missään huoltoasemalla. Enkä ole koskenut Essoa. Että se on ihan näin, että mä löysin sen kaman nakkikioskin roskiksesta. Ja nyt kun on tää korona, niin mäkin olen ollut siis koko ajan kotikoulussa. Voisi sanoa, että mä oon ollut koko ajan kotikoulussa. Et se on tosiaan näin, että mun lukujärjestyksessä, niin siellä on ollut ihan aamusta iltaan pelkkää puistokemiaa. Yeah, rock and roll, peace. Kiitos Andy ja Paavoin Petäjä. Aikamoisia syytteitä Andy on ollut Karkkilassa vauhdissa, mutta kotioloissa ja keskittynyt pelkästään puistokemiaan. Yksi kaveri, joka mua huvittaa, jos kesämökille ajaa ja kuuntelee Radio Novaa, niin siellä on myöskin ollut, terve, miten se menee, se on aika, terveys vaan kaikille, koska Radio Nova on liikenteessä. Täällä Jussi Halli ja Roosberg voi todellakin tänä iltana voittaa. Jussi Halli vauhdissa, soittakaa Radio Novan numeroon 092 600 500, niin päästään siihen, että mikä liikenteessä tällä hetkellä mättää. Se, mitä on pyydetty paljon kanssa, on Vesa Keskinen. Joo, sitä on pyytänyt Ilpo Nummela ja Ville Vilmunen ja Tero Salonen ja Tuomas Tuomainen ja Susanna Kankilampi ja Jorma Tampio, Suvi Tikka. Ja huomasin, että täälläkin se on tänään ollut. Marita huutaa siellä siltsua välillä. Kyllä me on pakko se siltsua totta, kun sä oot Marita niin monta kertaa sitä pyytänyt ja niin on moni muukin. Mutta Vesa Keskisestä. Vesa joo. Vesa on kaikkein möreä, mitä voi olla. Se on Vesa Keskisen moro. Meidän kyläkauppa sijaisee Alavujen tuurissa ja se tappaa kaiken liiketoiminnan täältä Jyväskylään. Meidän kyläkaupalta löytyy brasilialainen vahausmahdollisuus ja minä itse otin sitä silmäpusseihin, mutta turpos koko naama. Ei ollut tuuria. Meillä on miljoona pilkki, miljoona rokkia, miljoona tuhottua aivosolua. Mitä onneksi kävi tuuri. Joo, kiitos. Tosi kiva, Vesa. Tuomo Rissanen ja kumppanit, myöskin loistavaa edesmennyttä kaveria, Timotea Mikkosta on pyydetty. Otetaan Timotea Mikkosta lyhyt pätkä. Hyvät katselijat. Tänään tässä ja nyt Timo T.A. Mikkonen, reserven majori. Hyvät ystävät, aikanaan sotilaskodissa kertausharjoituksessa oli kaksi nuorta neitiä. He olivat Rauha ja Miina. Voin kertoa teille, hyvät ystävät, hyvät TV-katsojat, te kaikki siellä kotikatsomoissa, että muut pääsivät hieromaan Rauha, mutta minä pääsin polkemaan Miina. Tänään tässä ja nyt illan päätteeksi, Timotea Mikkonen. Timotea, myöskin loistavat respektit, aivan loistava, uraa uurtava kaveri. Ja Timotea, ette lavoilla tule näkemään, mutta tänne tänä iltana. Sitten mulla on täällä Kimmo Keränen, Arto Hämäläinen, Minna Leppänen, Ilkka Puotila, Susanna Veijalainen ja kumppanit pyytäneet, että ja Kimmo jopa kirjoitti mulle sillä tavalla, että voisiko laulaa tämmöisillä hänen sanoillaan. Joten otetaan ihmeessä, kun kerta rölliä on pyydetty, niin kautta likaisten varpaittene, täältä tulee herbona rölli, mulla on lahkeessa pölli,
ja sitä minä heiluttelen ja naisia pelottelen. No niin, kiitos Relli. Yksi siis mitä on pyydetty on Reetua, Frederikkiä. Kiitoksia, tonni muuten meni rikki. Ihan loistavaa, hienoa, niin toivottavasti lisää vielä porukkaa löytää tämän viimeisen 10 minuutin aikana tänne meidän linjoille. Niin, siis Reetua on pyydetty. Ja siis Reetuhan siis on ihan niin kuin mahdoton mies. Frederikki on pyytynyt Timo Tanhuanpää, Markus Pöyhönen, Suvi Jämseen, Arto Hämäläinen, Kari Alatensio, Tino Niittumäki. Voin siis sanoa sen, että Frederikhan on kaamo, joka niin kuin tikkaa se tekstiä ihan mielettömään vauhtia. Ja siinä ei niin kuin mitään järkeä, se on aika niin kuin härskiä meininkiä. Mutta itse pyysitte, joten sen saatte. Frederikki, annas menevä. Kaikki näin sillä, kossuvisu, seksiä, minun on hetero, sillä mä tarvitaan, voi tulla puristamaan minua ihan hyvin, voi tulla puristamaan, kun minun on heteromieni, voi tulla puristamaan minua monista, ei kukaan juhlista siellä puristaa, mutta hei, lähettäkää pikkuhousia, voi lähetellä minua ihan hyvin, voi tulla, koska minä en loukkanut millään tavalla, koska alushousia voi tulla millään, vaikka miehestä voi lähettää alushousia, mutta ei se heittää, miehestä, koska minä, kato heitä vaan, kalta tarvitaan tulla tänne, tulkaa, nyt on tehty päivittelemään äijä, kaikkea tuota, kuka huutti sen, kuka ei huutti, ei kuka ei ehtinyt huutia miltä, ha, minä todella hyvin, näin se on, kuulkaa, nyt minä sen tuli, aijan tuota, minä voin kertoa sen, että minä olen 30 levyä on tehnyt kaikki kännissä, kaikki on tehnyt kännissä, ja kaikki suurimmat levyt maailmassa on tehty kännissä, kuulkaa, se on tällä tavalla, kaikki kännissä, kossu, voi kirjoittaa muistelmat, niin omaisluhaista, paskan, ja homot ja lesbot, kaikki saa tehdä paskan, koska minä olen hetero, hyvä merkki, kuka on juuri viinaa, kuka nyt lähtee valkaa, hetero, kyllä. Reetu Frederik, hieno meininki. Reetuhan kanssa tuolta palasi Suomeen, niin hienoa. Tämän Reetun jälkeen jotenkin pitää rauhoittaa tunnelmaa jollain tavalla. Mitä ihmettä? Valtteri Torikka, taas kun sä tuut tänne. No, Valtteri, anna mennä sitten. Minä halusin vaan tulla laulamaan teille, että hopeinen kuulua merelle siltaa. Ei tulla koskaan, voisi kai, tällaista iltaa. Kuuluko sinne, nostanko volaa? Varmuuden vuoksi vedetään niin saatanan lujaa. Ai siellä ei kuulla, no eipä oo huolta, on mulla täällä. Pöydän alla mulla kädet, otetaan tällä vielä kerta, että korvat valuu verta. Vai laulanko hiljaa, ihan hiljaa, ei koskaan! Noniin. Nyt siellä heräsi joku yläkerrassakin, vihdoin viimein. Onkohan 15 lähetystä ja vihdoin yläkerrastakin joku löi sieltä, että nyt hiljaa sillä. Näin, tämmöistä se on, kuulkaa. Eli suomeksi, tättärää, täällä ollaan. Hyvät ystävät, olen täällä pyynnöistänne huolimatta. Otetaan tähän tämän illan venäläinen sanalassu, joka kuuluu seuraavasti. Ja sehän on suomeksi. Älä käytä hiusten kuivaajaa nukkuessasi. Kaktila. Jarno Niilo 22 on edelleen opettelun alla. Ilman muuta ajetaan haltuun se erittäin hyvä ehdotus. Sitä on myöskin erittäin paljon toivottu. Hei, kiva kun olette olleet mukana. Ja lauantaina jatketaan sama aika kello 19.30. Mukavaa viikon jatkoa kaikille. Moro moi!